Ismo. Mitä? Mä kysyn sulta nyt uudemman kerran, että tuleeksä mulle vaimoksi? En ikinä. Mulla on nyt kyllä ihan mukava asunto mun naisystävän kanssa. Niinkö? Kuka? Majuri Sievinen! Et voi olla tosissas. Kasku ei sähköhammasarja kelvannut. Se oli pakkotilanne. Mä vaan... Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Kiitos, kun sä annat mulle tilaisuuden selittää. Tämä oli Tanjan idea koko homma. Aha, ja Tanjanko olisi pitänyt sitten opettaa sulle, että homma kannattaa aloittaa siitä, että pyytää ensin persuksiin. Tuliko selväksi? Enhän mä mitään tästä hommasta tiedä, mutta vanhana kalamiehenä mä äkkiä oppisin. Seppo. Hug me. Totuus on se, että mun piti kyllä kertoa sulle ihan kaikki. Mutta asiat ne oli vaan niin sekaisia, ne lähti vyörymään niin kuin joku lumivyöry. Että mä enää osannut sulle selittää mitään. Lopulta mä en puhunut sulle ollenkaan. Ui saakeli tätä elämää! Nyt sä tiedät totuuden, mut mä pyydän sulle. Älä sano mulle, että tää totuus maksoi meille meidän tulevaisuuden. En mä voi mitenkään kertoa sille, että mä edelleen rakastan sitä. Oho. Mut kyllä se on niin kuin kaikki sanoo, että entisen avioparin kuuluu asua erillään. Seppo, mä rakastan sua. Niin, mitä sekin oli? Silkka väärinkäsitys. Anna mulle vielä tilaisuus korjata se, minkä mä oon rikkonut. Niin, nythän saattais onnistua se pussausvalokuvakin. On tää nyt silti noloa. Mut sitä täytyis harjoitella sitä pussausta. Mä ajattelen, me ollaan ihan niinku joku nuori pari. Mites mehän voidaan mennä tähän ammeen sen jälkeen vaikka takas mukuun? Muistetaan sitten olla menemättä viinakaupan kautta. Minulla ei ole mitään riippuvuutta. Älä viitti hiero suolaa. Persuksiin. Minulla ei ole mitään riippuvuutta. Usko sä jo? Enkö ole oikeassa? Mitä? Häh? Mitä tahansa mä teen? Onko jotain, mitä mä en tiedä? Mun piti pujottaa se sormus sormeen meidän uuden rakkauden merkiksi. Ja just H-hetkellä mä huomaan, että se sormus onkin sähköhammasarja. Mitä helvettiä? Mä kuule tiedän ihan tasan tarkkaan, mitä sä oot puhunut. Älä yhtään yritä valehdella. Taisit kuitenkin olla vähän mustasukkainen hirpasta. Niin varmaan, joo. Kyllä mä sen klopin työt tiedän. Intiimissä konttorissa vähän puuhastellaan. Hepe. Intiimissä konttorissa vähän... Kyllä mä olin haljata kateudesta, kun te kuhertelitte Yrjön kanssa. Sanonko mä sulle, mitä mä kohta sanon vahingossa? Se, että sä oot vanha juoppo, jonka mä muinoin löysin puskista sukkahousutrepaleisen. Että semmonen kuumavärinen... Sonni! Nyt sä lopetat ton itse syyttelemisen. Onko sun ihan pakko rehkiä tollata? Mitä rehkiä? No olit nitroa vaille valmis sairaalaa. No mitä nyt vähän tyykyyttiä, sitä kannattaa tommoista numeroa tehdä. Mikä ihme näitä nykyajan nuoria oikein vaivaa? Joo, tää on aika hullun mylly, tää elämä nykyään. Voi perhana sun kanssas! Ensin sä meet töihin Ossille. Ja sitten juonit Maaretin kanssa. Mistä te oikein juonutitte mun selän takana, hä? Oma syöni oli niin itepäin, että rupesi sydänpikainen vanha rahjus. Jaa, mutta se taitaa olla liian raskasta sulle. Hepe, hepe! Mutkun! Ventele! Ja irti siitä! Jaa, saata sua ei täältä kaivata! Ai miksi? Usko sinä kuule ihan ketä sinä haluat. Ja nämä sinä voit viedä vaikka Ossille! Ventele! Mä en voi. Enkä mä halua elää tuollaisen valehtelijan kanssa. Seppo. Meidän yhteinen taival. Se on nyt loppu.